Rakkaat katselijat, mulle on tullut paljon katsojapalautetta tähän, mitä tänään syötäisiin ohjelmaan kahdesta asiasta. Eli siitä, että kun ihminen tulee töistä kotiin, niin olisi kiva laittaa sille nopeasti jotain ruokaa. Ja sitten mä sain tuossa viime viikolla Antti Herolalta nimi muutettu kans palautetta, että miten pystyttäisiin yhdistämään tällaiseen kivaan ruokaan, niin tuo kalkkunakorkapuolella, joka on ilmeisesti hänen herkkua. Eli tänään koitetaan tehdä näistä jotain, mä nimesin tämän ruoan nyt sitten Pastakordon Herolaksi. Eli useinhan on niin, kun ihminen tulee töistä kotiin, niin siellä odottaa se aamulla jäänyt kattilallinen pastaa ja maistunut kaikki aamulla. Sitten sulta löytyy varmaan sipulia, basilikaa, kurkkua, munamaitokin varmaan pyörii pöydällä. Kaapista löytyy jotain pulletporkkia ja fetaa ja mozzarellaa ja tietysti ilmeisesti aika usein niin sieltä löytyy myös jotain kordonpien paloja. Eli tänään katsotaan, mitä näistä saadaan aikaan. No niin, tässä kävi muuta sillä, että mullahan on tää ruoka täällä uunissa niin kuin ja valmiina, joten ei muuta kuin mättää.